Moi ja tervetuloa puhumaan kotoutumisesta. Mun nimi on Raisa Haikala ja mä olen vuodesta 2005 työskennellyt erilaisissa rooleissa kotoutumiskoulutuksessa Suomessa. Mä olen itse maastamuuttaja ja maahanmuuttaja. Olen asunut viimeiset 10 vuotta ulkomailla, tällä hetkellä Ruotsissa. Mut tunnetaan varmasti suorasanaisena ihmisenä, jolla on paljon mielipiteitä ja ideoita, mutta tämän kanavan tarkoitus ei kuitenkaan ole toimia minään Raisan äänitorvena, vaan tämä on kutsu keskusteluun teille kaikille, jotka toimitte kotoutumisen kysymysten parissa, mutta erityisesti kotoutujille itselleen. Siksi tässä videossa on tekstitykset myöskin englanniksi. Kotoutumisesta ja kotoutumiskoulutuksesta riittää kyllä runsaasti teemoja puhuttavaksi. Tähän ensimmäiseen videon inspiraation lähteenä toimi kuitenkin Helsingin Sanomien juttu, jossa nostettiin 5 ongelmaa IT-alan kilpailutuksissa. Juttua lukiessa kuulosti siltä, että aika monet näistä ongelmista pätevät myös kotoutumiskoulutusten kilpailutuksissa. Tästä aiheesta löytyy toki huomattavasti painavampaakin luettavaa, ja lukusuositukset tässä kohdassa menee muun muassa Hannu Torvisen väitöskirjalle Tangoon tarvitaan 3, loppukäyttäjäsitouttaminen innovatiivisissa hankinnoissa vuodelta 2019, sekä myöskin Ahmad Moussan väitöskirjalle Developing Integration by Evaluating Government Program for 2016 and 2019, Propositions for Decision Makers, ja tämä on vuodelta 2021. Hesarin jutussa oli nostettu 5 eri ongelmaa julkisissa kilpailutuksissa. Ensimmäinen ongelma oli se, että pienet rajautuvat ulos kisasta. On ymmärrettävää, että kotoutumiskoulutuksissa esimerkiksi organisaatiokohtaisilla referensseillä haetaan yrityksen tai palveluntuottajan kykyä suoriutua massiivisistakin kotoutumiskoulutusten määristä. Kuitenkin käytännössä organisaatio on aina joukko ihmisiä. Ja voi olla, että nämä organisaatiokohtaiset referenssit on hankkinut joukko ihmisiä, jotka kyseisessä organisaatiossa eivät enää ole. Miten silloin taataan, että prosessit, prioriteetit ja laatu on samalla tasolla kuin silloin, kun referenssi oli hankittu? Toinen ongelma oli, että kilpailutukset ovat CV-kauneuskisoja. Tämä hyvinkin pätee myöskin kotoutumiskoulutuksissa. Hesarissa todettiin, että tehdään CV-optimointia ja kaunistelua, joka ei kuitenkaan takaa taitoa tai innovaatiokykyä. CV-kauneuskilpailussa on muutamiakin ongelmia. Ensimmäinen on se, että uudet vastavalmistuneet opettajat eivät helposti pääse alalle, koska eivät täytä kriteereitä. Miten me saadaan uutta työvoimaa alalle, jos aina vaaditaan vähintään 5 vuoden työkokemus? Toinen ongelma on se, että ymmärrätte varmasti ihmisten halun kehittyä ja mennä eteenpäin urallaan. Onko tarkoituksenmukaista, että ihmiset, jotka eivät välttämättä enää halua opettaa esimerkiksi alkeistason suomea, uskokaa tai älkää, siihen voi jopa kyllästyä 15 vuoden jälkeen, eivät pääse esimerkiksi treenaamaan uusia kollegojaan, siirtämään hiljaista tietoa ja niin edelleen. Kolmas ongelma on se, mitä näillä CV-kauneuskilpailuilla ei saada esille, on, että edes täysi pätevyys ja 15 vuoden kokemus alalta eivät takaa, että ihminen on aidosti hyvä opettaja ja hyvä kotoutumiskouluttaja. Onko siis tarkoituksenmukaista, että pitkissä kotoutumiskoulutuksissa on vain yksi opettaja? Mun mielestä useamman opettajan systeemi palvelee paremmin aikuisia ihmisiä. Myös siitä syystä, että koska me opettajat ollaan erilaisia, kaikki on silloin tuurista kiinni. Kenet opettajaksesi saat? Miten sun kotoutumiskoulutus menee?
Tähän heitän radikaalin ajatuksen siitä, että mitä jos kuunneltaisiin enemmän kotoutujia itseään ja heidän kokemuksiaan erilaisista opettajista ja palveluntuottajista. Ja tarkoitan tällä oikeaa kuuntelemista, enkä pelkästään sitä, minkä numeron kukin opettaja tai palveluntuottaja on saanut sinne loppuopaliin. Hesarin jutun kolmas ongelma oli, että rima on korkea, mutta järjetön. Tässä kohdassa jäin miettimään valtakunnallista paikallisella twistillä. Miten varmistetaan, että meidän kotoutumisen palvelut on yhtä laadukkaita huolimatta siitä, millä paikkakunnalla maahanmuuttanut tai kotoutuja asuu? Miten varmistetaan, että saadaan paikallisia palveluita? Ja miten varmistetaan toisaalta se, että yksilöiden tarpeet tulee samalla tavalla huomioiduksi, huolimatta siitä, asuuko he Helsingissä vai Utsjoella. Käytännössä todella usein valitettavasti joudutaan tilanteeseen, jossa esimerkiksi saadaan kotoutujien ryhmä, 18 henkilöä, jossa on 16 eri ammattialaa ja ammattia. Mitäs veikkaatte, kun koulutuksessa on yksi kouluttaja? Kuinka laadukasta on ammatillisen kielen opetus? Huvittavinta tässä on se, että toisella paikkakunnalla 200 kilometrin päässä on toinen opettaja, joka tuskastelee 16 saman eri ammattialan kanssa. Neljänneksi ongelmaksi Hesarissa oli nostettu se, että yrityksiä ei kuunnella ja siksi hankinnoissa ei ratkota oikeita ongelmia. Kotoutumiskoulutuksissa on viime vuosina otettu yhä enemmän käyttöön markkinavuoropuhelua ennen hankintaa. Ja tämä ehdottomasti on hyvä askel eteenpäin, että palveluntuottajien näkemykset tulee myöskin kuulluksi. Kysymys kuitenkin kuuluu, että kenen ongelmaa itse asiassa ratkaistaan kotoutumiskoulutuksella? Valtion, työvoimahallinnon, työnantajien vai kenties maahanmuuttaneiden? Kenelle palvelua todellisuudessa suunnitellaan? Toinen kysymys, keneltä kysytään? Jos kysytään palveluntuottajilta, palveluntuottajilla on toki mielipiteitä, mutta mistä taataan se, että se ihminen, joka palveluntuottajien puolesta puhuu, on juurikin se, joka tietää sen arjen kotoutumiskoulutuksissa? Vastaus voi olla yrityksellä, mutta ei välttämättä juuri sillä, joka puhuu yrityksen suulla markkinavuoropuhelussa. Enemmän toivoisin keskustelua ja ääntä kuuluviin niiltä, jotka tekevät päivittäin töitä maahanmuuttaneiden kanssa ja erityisesti maahanmuuttaneilta itseltään. 5. Hesarissa esiin nostettu ongelma oli, että hankintoja tehdään kiireellä. Hyvin helposti erilaisissa keskusteluissa palveluntuottajien kesken tai opettajien kesken, kotoutumiskouluttajien kesken syyttävä sormi osoittaa sinne elyyn heihin, jotka tekevät julkisia kilpailutuksia. Asia ei kuitenkaan mun mielestä ole ihan näin yksinkertainen, sillä laadukkaan kilpailutuksen järjestäminen lainmukaisesti ja niin, että kaikki on tyytyväisiä ja vielä siten, että saadaan paras mahdollinen palvelun tuottaja alueelle, ei nimittäin ole mikään kovin helppo juttu. Hattua nostan ja onneksi en ole teidän saappaissa järjestämässä kilpailutuksia. Tästä syystä mä itse asiassa toivon, että tämä video herättää keskustelua, ajatuksia siitä, miten asioita voitaisiin oikeastaan tehdä paremmin. Mitä me voitaisiin ideoida yhdessä niin, että kotoutumiskoulutukset vastaisi 2020-luvun tarpeita. Mä kutsunkin siis keskusteluun kaikki, joita tämä aihe kiinnostaa jollakin tavalla. Jos kotoutumiskoulutusten perusteet ei ole ihan tuttu juttu, niin suosittelen katsomaan myöskin seuraavan videon, jossa kerrotaan, miten kokonaisuus oikeastaan tällä hetkellä järjestetään ja millaisia akilleen kantapäitä ja mitä hyvää myös näen nykyisessä järjestelmässä.
Ihan viimeiseksi lukusuositus myöskin entisen kotoutumiskouluttajan Jutta Kosolan viime viikolla julkaisemaan blokkaukseen Mihin menet? Kotoutumiskoulutus. Puhetta kotoutumisesta ja kotoutumiskoulutuksesta riittää. Tervetuloa mukaan keskusteluun.